No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Ronivak ja tervetuloa katsomaan uutta videota, missä taas käsitellään jotain mun mielestä mielenkiintoista. Vähän niinku viime viikolla puhuttiin Loch Ness-hirviöstä, mikä se nyt koskaan onkaan, dinosaurus. Niin tässä videossa, niin kuin varmasti videon nimestäkin olette nähnyt, puhutaan heimosta, joka on täysin ollut eristyksessä kaikesta nykymaailmasta viimeisen 60 000 vuoden ajan. Eli siis ne elää vielä kivikautta. Kyllä. This tribe believes in total isolation. It will not tolerate a stranger. Mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin te olette varmaan nähnyt, että tuossa pariin päivään ei ole tullut videota. Ja ensinnäkin kyllä, mä olen elossa. Mä oon hengissä, mulla on edelleen 4 jalkaa ja 3 kättä. Häh. Say what? Mä olin Splayn porukan kanssa esiintymässä lomatuberisteilyllä ja erittäin suuri kiitos kaikille teille, jotka tuli paikan päälle. Mä olin suunnitellut, että mä kuvaan siellä videon, mutta sit mun tuli jotenkin semmonen fiilis, että ei vaan niinku nyt pysty. Jotenkin mulla on ollut viime päivinä hirveän korkea stressitaso mun kropassa. Mä en tiedä yhtään, että mistä tulee. Joten mä päätin sitten, että mä otan pienen tauon tubettamisesta 2 päivää. No, mä olin samaan aikaan keikalla, että sinänsä mä tein töitä samalla, mut... Oi että, perinteistä Ronia. Lomalla töissä. Niin, mä otin sit vähän taukoa ja annoin itselleni aikaa pohtia kaikki hauskoja videoideoita. Ja nyt mulla on varmaan joku 6 ideaa päässä, mitä mä haluan päästä tekemään. Joten eiköhän mennä itse asiaan ja lopetetaan tää selittely. Okei, eli siis tää heimo, joka on elänyt täysin eristyksessä kaikesta muusta maailmasta, asuu tämmöisellä saarella nimeltä Pohjois-Sentinelin saari. Sentinelin. Ei yhtään helpompaa nimeä keksinyt. Ja täysin sattumalta tän heimon nimi on Sentinelit. Tää saari sijaitsee Bengalin lahdella ja se on Intian omistuksessa, joka on sinänsä aika jännää, koska se on aika kaukana Intiasta. Ja se on ihan laissa kielletty, että tämän saaren lähistölle ei saa mennä. Siinä on semmoinen 5 kilometrin säde, mitä lähemmäs ei saa tulla tätä saarta. No Roni, minkälaista porukkaa nämä sentinelit sit oikein on? No niin kuin mä sanoin, ne elää edelleen kivikautta. Niillä ei ole juoksevaa vettä tai sähköä tai ne ei osaa estää tulta. Ja ennen kaikkea niillä ei ole edes Fortnitea. Kelatkaa, että jotkut ihmiset tässä maailmassa joutuu elää ilman Fortnitea. Siis kuinka kamala maailma? Mitä ne lapset siellä voi edes tehdä, jos ei pelaa Fortnitea? Mielenkiintoista on myös se, että 50 kilometrin päässä tästä saaresta sijaitsee Port Blair, en muistanut ulkoa, jossa asuu joku 100 000 ihmistä ja ne elää ihan niinku normaalit ihmiset. Et nää sentinelit on vaan päättänyt, että me ollaan täällä ja meillä on ihan hauskaa täällä, joten pysykää te poissa. Tää saari on pinta-alaltaan 72 neliökilometriä, eli jos sä siellä ruudun toisella puolella valitat siitä, että voi vitsi kun mä asun täällä pikkupaikkakunnalla eikä täällä ole mitään tekemistä, niin näitten heimolaisten koko sukupuu on elänyt tällä samalla saarella, joka on 8 kertaa pienempi kuin Orimattila. Ja Orimattila on pieni paikka. Siellä on vain yksi semmoinen pääkatu ja sitten siellä on pari kauppaa. Ei mitään muuta. Ja uskotaan, että nämä heimolaiset on jälkeläisiä niille ihan ensimmäisille ihmisille, jotka lähti Afrikasta kävelemään muualle. Ne oli vaan silleen, että tämä on ihan tylsä paikka, että vois mennä vaikka tuonne, mä tiedän, pohjoiseen Suomeen ja jäädä asumaan sinne. But why? Näitä heimolaisia ollaan myös yritetty useasti auttaa, mutta ne ei ole ollut hirveän vastaanottavia, nimittäin ne on tullut sinne rannalle sitten jousipyssyjen ja keihäiden kanssa ja hyökännyt kimppuun. Tää ei ole mikään vitsi. Että ne on ollut vaan silleen, että hei, me pärjätään täällä ihan hyvin, meillä on täällä villisikoja ja kaloja ja vaikka mitä. Paitsi Fortnite, sitä meillä ei oo. Meillä on täällä kaikki hyvin, kenenkään ei tarvi edes pitää vaatteita. Josta mä oon ehkä eniten kateellinen näille. Minkä takia me haluttais mitään modernia tänne? En mä ainakaan haluis. Mutta sitten meidän pitää hypätä historiaan tutkimaan tarkemmin, että mitä siellä on oikein tapahtunut, joka on johtanut siihen, että ne ei nimenomaan halua, että kukaan tulee sinne. Ensimmäinen raportoitu kontakti näihin heimolaisiin tapahtui vuonna 1867, kun intialainen laiva haaksirikkoitui tälle saarelle ja sitten se miehistö meni sinne saarelle turvaan ja varmaan niin kuin arvaattekin nämä heimolaiset hyökkäsivät niiden kimppuun. Mutta kuitenkin brittien laivasto tuli pelastamaan nämä miehet, jotka haaksirikkoitui sille saarelle ja ne pääsi pakoon. Myöhemmin vuonna 1880 Britannian kolonialistit tuli sinne saarelle ja nappasi sieltä sitten 2 vanhusta ja 4 lasta. Koska niillä oli semmoinen strategia, että ne halusi näyttää, että ne on ystävällisiä, joten ne kidnappasi aina saarilta ihmisiä, kohteli niitä hyvin, antoi niille kaikkea ruokaa ja pesine ja antoi kaikki koruja, ja sit palautti ne kidnappatut ihmiset takaisin sinne saarelle niiden heimolaisille. Joo. Mikä voiskaan olla parempi tapa näyttää, että haluaa olla ystävällinen, kuin kidnappaa ensin ihmisiä ja sit palauttaa ne myöhemmin? No, tää strategia ei sitten niin hyvin toiminut.
Koska nämä kaksi kidnappattua vanhusta sitten saman tien kuoli, mitä luultavammin sen takia, että niillä ei ollut samaa bakteerikantaa kuin näillä briteillä, eli ne saman tien sairastui, koska niillä ei ollut vastustuskykyä nykyajan sairauksiin. Tai sen ajan, siitä on 150 vuotta. Nykyajan. Ja sit britit oli silleen, hups, keikkaa, nyt noi kuoli, no viedään nopein ne lapset takaisin, että ne ei kuole. Ne vei ne lapset sinne rannalle, heitti ne sinne menemään ja antoi niille samalla jotain koruja ja sitten ne katosi sinne metsään. Sitten mennäänkin melkein 100 vuotta eteenpäin, nimittäin vuonna 1967 tehtiin ensimmäinen tutkimusmatka tälle saarelle, mutta silloin näitä heimolaisia ei yhtään löytynyt, kun oli siellä viidakossa piilossa. Joten sitten tultiin uudestaan vuonna 1970 ja siellä otti vastassa keihätä ja jousipyssyjä. Jonka takia ne tutkijat oli silleen, että okei, tullaan myöhemmin. Sitten päästään vihdoin ja viimein videoaikaan, nimittäin vuonna 1974 National Geographic meni sinne kuvaamaan jotain leffaa tai dokumenttia. Niiden tavoitteena oli lahjoa näitä heimolaisia antamalla niille ruokaa ja koruja ja kuppeja, mutta taaskaan hommat ei mennyt niin kuin piti. We were prevented from approaching the shore. Taas kerran nämä heimolaiset tuli sinne rantaan ja alkoi ampumaan nuolilla näitä tutkijoita. Ja yksi näistä nuolista itse asiassa osui tämän leffan ohjaajan jalkaan, joka johti sitten siihen, että okei, me taas jätetään teidät rauhaan, tullaan myöhemmin uudestaan. A member of our film unit was wounded by one of the many arrows. Sitten vuonna 1981 tämmönen rahtilaiva oli menossa Bangladeshista Australiaan ja taas kerran se haaksi rikkoutui juuri tälle saarelle, missä on tää heimo, joka ei missään nimessä halua, että kukaan tulee sinne. Siis mikä todennäköisyys? Ja tämän laivan pystyy ihan selvästi nähdä Googlen satelliittikuvista, joka on niin hullua siis. Miettikää, kun siinä pystyisi vähän enemmän zoomaa ja nähdä niitä ihmisiä siellä. Ehkä se olisi vähän tirkistelyä. Tällä kertaa tämän laivan miehistö pysyi siellä laivassa ja otti apua, kunnes taas kerran sieltä metsästä tuli porukkaa, jotka ei ollut niin innoissaan uusista vieraista. Tämän laivan kapteeni sitten säikähti ja lähetti saman tien radioviestin, missä sanoi, että Ville ja miehiä, noin 50, kantaa kotitekoisia aseita. Pelkäämme, että he hyökkäävät meidän kimppuun auringon noustessa. Siis edelleenkin kaikista saarista just se saari, missä on ne heimolaiset. Ja tällä kertaa tietääkseni kaikki selvisi, koska helikopterit tuli sitten pelastamaan tämän miehistön. Sitten vuoteen 1991 saatiin ensimmäinen kontakti näihin heimolaisiin, että ensimmäistä kertaa päästiin niiden lähelle ilman, että ne ampui jousipyssyjä ja heitti keihäitä. Ja se saatiin myös videolle. Jaaga! Jaha! Jaaga! Daga means coconut. Laha means come here. Niille vietiin taas kerran kaikkea kivaa ja ne oikeastaan otti messiin pelkästään kookokset. Samalla yritettiin ottaa selvää, että mitä kieltä ne oikein puhuu, mutta sitä ei yhdistetty mihinkään kieleen, mitä siinä lähellä puhuttiin. Että niillä heimolaisilla on ilmeisesti ihan oma kieli myös. Ja ilmeisesti tämän tutkimusreissun jälkeen päätettiin, että okei, jätetään ne nyt rauhaan. Ne selvästi pärjää täällä hyvin ja niillä on ihan kivaa siellä, että ei ne halua, että me tullaan sinne koko ajan. Vuosia menee eteenpäin, tulee vuosi 2004, jolloin tapahtui tsunami. Ja tää saari sijaitsi myös semmoisella alueella, johon se tsunami iski aika pahasti. Itse asiassa sen saaren vedenpinta taisi nousta tosi paljon, että se rannikko muuttui ihan erilaiseksi. Ja tämän takia tietääkseni Intian hallitus sitten lennätti sinne helikopterin katsomaan, että onkohan niillä kaikki ihan ok. Tiputti sinne samalla ruokaa ja tarvikkeita, että halusi varmistaa, että niillä on kaikki hyvin. Ja taas kerran varmaan niin kuin arvaattekin, siellä otti heimolainen jousipyssy kädessä, että lähde nyt menee lentävä hökkeli. Piu. Joten sitten se helikopteri kääntyi ja oli silleen, että okei, niillä menee varmaan ihan jees. Ja viimeisin juttu, mitä siellä on tapahtui vuonna 2006. Kun kaksi intialaista laitonta kalastajaa vahingossa haaksi rikkoutui niiden kalastusveneellä sinne ja ne tapettiin. Jonka takia taas joku Intian hallitus meni sinne katsomaan, että mitä siellä oikein tapahtuu ja ne kaksi ihmistä oltiin sitten haudattu sinne rannalle. Ja niiden ruumiit on tietääkseni siellä edelleen. Että siinä oli tämän saaren historia. Huhhuh. Ihan uskomatonta, että tommonen heimo edelleen löytyy ja miettikää mitä nekin ajattelee, kun koko ajan sinne tulee jotain laivoja sun muita. Ihmisiä, joilla on ylipäätänsä vaatteet päällä. Ei niillä ole edes vaatteita. Ne on varmaan silleen, että mitä ihmeen riepuja teillä on päällä ja miksi? Harmillista on se, että tämän saaren väkiluku on laskenut hyvin paljon viimeisen 100 vuoden aikana. Wikipediassa luki, että 100 vuotta sitten siellä oli yli 100 ihmistä, mutta nyt siellä on about 50. Mutta ei sitä oikein voi tietää, kun ne on siellä viidakossa, että onko siellä oikeasti paljon enemmänkin. Jotkut siellä ruudun toisella puolella varmaan miettii sitten, että minkä takia ne hyökkää, kun niihin yritetään ottaa kontaktia tolleen ihan ystävällisesti.
Niin mä veikkaan, että se johtuu siitä, kun siinä lähistöllä on muitakin saaria, niin siellä on asunut jotain muita heimoja ja ne on sitten sotinut keskenään. Ja myöhemmin on voinut vaikka tapahtua semmoista, että sinne on tullut jotain ihmisiä hakemaan orgia. Että niillä on ihan omat syynsä, että minkä takia ne ei luota ulkopuolisiin ihmisiin. Joten loppujen lopuksi on mun mielestä tosi siisti juttu, että ne on jätetty rauhaan ja varmasti tekin olette samaa mieltä. Joo, niillä ei ole sähköä, niillä ei ole internettiä, niillä ei ole Minecraftia. Eikä Fortnitea, voi niitä raukkoja lapsia. Mutta tarviiks niitä kaikkia, et pystyy elämään onnellista elämää? Ken tietää? Tämmösen tarinan mä tällä kertaa teille kerroin. Toivottavasti tykkäsitte. Mulla oli ainakin tosi hauskaa käydä läpi kaikenlaisia dokumentteja sun muita juttuja, että mä löysin tän kaiken tiedon. Eli kertokaa, jos haluatte lisää tän tyylisiä videoita. Ei kai siinä. Mun nimi on Roni Back. Painakaa tykkäystä. Se on moi moi. But has this experience helped us to understand the nature of primitive man? Or of modern man? Thank you.